Taavi Tiala Lestijärveltä. Pelaan Kokkola Hermeksessä. Pelin numero 13 ja laita hyökkäin. Tästä joukkueessa on tärkeää hyvää yhteisenkin. Kaikki puhaltaa yhteen hiileen. Jos en pelaisi jääkiekkoa, niin varmaan se olisi jotain liikunnallista, liikunnanohjaaja tai liikunnanopettaja, jos on kiva ammatti. Aamupalaksi tulee syötyä leipää, puuroa, rahkaa ja jotain hedelmää siihen päälle ehkä. Mä lempielokuva on... Ei ole kyllä mitään yksittäistä, mutta Matti-elokuva on tullut katsottu aika monesti. Ihailen, tai esikuva Teemu Selänne on ollut pienestä pitää aika kovaa. Mitä osaa aika, tykkää aika paljon tästä syömistä, niin siinä mä oon ainakin ihan hyvä. Tää on muutenkin kaikkea muuta urheilua, tykkään niistä aika paljon. Joulupukilta ei mitään erikoista. Ehkä Bluetooth-kuulokkeet olisi kova sana, mutta ihan ei mitään erikoisempaa. En oikein tykkää kummastakaan, mutta jos jonkun pitää valita, niin varmaan. Pipari.